Kotihoito. Helsingin sykkivä sydän. Helsinki on heräillyt uuteen päivään. Arjen menot kutsuvat monia sen asukkaita, mutta eivät kaikkia. Osa viettää koko päivän kotona ja tarvitsee apua. Tässä tukena on Helsingin kotihoito. Meillä Helsingissä on laaja ja hienosti toimiva kotihoidon verkosto. Kotihoidon työntekijät ovat rautaisia ammattilaisia. Työ on monipuolista ja se kerryttää osaamista laidasta laitaan. Työntekijöillä on vastuuta ja vapautta vaikuttaa työhön. Kotihoidon työ on tekijöilleen ja asiakkaille merkityksellistä. Sen avulla rakennetaan yhdessä parempaa päivää. Kaikki lähtee aina asiakkaan tarpeesta. Sen pohjalta laaditaan suunnitelma hänen toimintakykynsä tukemiseksi. Kotihoitoon on mahdollista palkata lisää työntekijöitä, kunhan vain päteviä hakijoita löytyisi. Kotihoidossa tehdään joka hetki pieniä ja suuria tekoja, jotta helsinkiläiset voivat nauttia mahdollisimman pitkään oman kodin lämmöstä. Helsinki on asukkaitaan varten.